Jaha, se olisi taas ehtoota, niin tuota, tuli tämmönen värkki hommattua tuossa, niin aukastaanpas pakettiin ja katsotaan, että miten tämä pello on ja mikä se yleensä on. Ryöpin tuota OnePlus-sarjaa, eli sama akku käy tuossa tuohon ja mitä nuo muutti vehket, kun saadaan tämä aakin, niin katsotaanpas. Onko se hermettisesti pakattu? Tuommoinen värkki. Semmoinen pensasleikkuri. Pensasleikkuri tuota niin akku käyttänyt. Alta 100 värkki ja oliko tämä jotta 79 € vai mitä se oli tuota, niin tälle pihalle varmaan riittää ihan hyvästi ja tuota, niin ei tarvi sitä roikkoa hinata aina mukana sitten tuolla kun puskissa kulukko. Teräsuoja näkyy olevan tuossa ja tuota, niin onko siellä vielä jotain muutakin. Ei taida ennen olla tyhjä lauta. Eipähän se multa tarvi. Siinä luki tuossa paketin kylässä jossakin päin, niin missä se oli tuota nyt. Tuossahan tuo on, että niin 45 senttiä on tuo vajota 0,5 metriä terän pituus. 18 milliä on sitten tuo hampaan väli tuossa. Ja kyllä siihen joku tuota niin risu mahtuu ihan hyvästi. Tällä tavalla. Katsotaanpas tuota niin mitenkä se pello kun tuota niin tyrkätään tuosta akku siihen paikalle. Akun paikka on tuolla pohjalla ja se on siinä kiinni ja varmistimethan siinä näkyy olevan sille, että jos painetaan tieltä liipasinta, ei tapahdu mitään. Ja sitten on toinen tuossa kahvassa vielä, niin tuota ei tapahdu mitään, mutta kun yhtä aikaa painaa, niin pitäisi ruveta tapahtumaan. Joo. Kyllä. Ei kun vaan pelloon. Aika kevyytkin on vielä käyttää tätä, että niin tuota, tietenkin jos isomman akun pannu, niin vähän painon nousua sinne, mutta tuolla keino. Siinä on tuommoinen suojakin sitten vielä napille, että kun tuota, niin, ei tuota, niin mene tuonne terään sormeksi sitten eikä muuta, että aika hyvälle vaikuttaa. Pitääpä lähteä tuota puskissa kokeilemaan, että niin miten se tuota, niin leikkoo tämä systeemi tuolla tavalla. Miten se tämä teräsuojus mennään, kun se vielä takaisin niitä häätä. Mennään sen se. Tuolla tavalla. Ei muuta kuin testoamaan. No niin, nyt sitä ollaan nyt pihalla, niin päässyt mä puskat tuossa vähän tuota niin kasvamaan tuossa hyvin pitkälti, niin kokeillaan mitenkin tämä peli. Tää terä se on just tuosta vaan irti ja koneet tuli.
Kyllä, ainakin tuosta näkyy hyvästi lähtevä. Jatketaanpas harjoituksia tuonne päin. Mikä etten. Aika hyvää värkki on. Lähtö on ihan paksukin oksa tuolla ja saa sitten äkkiä siistittyä pihaan tämmöselle. Vähän myöhäiseksi mä en videon tekoa, mutta kai tästä vielä jotain näkyy kuitenkin, niin ehkä. Sillä tavalla, joo. Eihän siinä. Sitten ei muuta kuin nuo hörteet vaan tuosta haraavoti poikkeen, niin tuossa on vähän tasaisempoa niin ei raavi autoa sitten tuosta ajella. Tästä päivän aikaa vähän vielä jyrsiä noita portinpieliä tuossa ja käyvät tuolla rannassakin pyörähtämässä. Joo, semmonen pikatesti siitä ryöpin leikkurista, niin puskan leikkurista. Kyllä se kannattaa tuommoinen hommata, jos meillä on tarvetta, että niissä on sitten terän pituutta ja kaikkea on erinäköisiä niissä kalliimmissa versioissa, mutta tämmönen perusparkki, niin ei kun vaan pelloa ja riittää ihan hyvästi tälle pihalle ainakin. Palataan astialle.